Nääkin on niitä biisejä, jotka on syntynyt tosi lyhyessä ajassa. Tää on syntynyt just ehkä niinku vartin aikana. Ja tota, joskus biisien tekeminen kestää, saattaa kestää 3 vuotta. Mut joskus saattaa kestää vain 10 minuuttia. Ja sitten tää oli semmonen biisi, jota mä en halunnut muuttaa millään tavalla sen jälkeen, kun tää oli valmis. Tää oli jotenkin niinku, jollain tavalla tuntui intuitiivisesti oikealta jättää se sillä tavalla. Muistatteko te, miten tää menee tää biisi? Kaffin poistaa pikkuhiljaa. Tyhjenee, mut meillä ei oo pienintäkään aikomusta mennä vielä nukkumaan. Ei nuorena tarvitse nukkua, ei. Me ollaan aivan fiiliksissä, leviän the livingsistä. Patterit on loppu, mutta saamme vielä kuulla, että räntä ja rakesta vettä. Vielä sataa rakkain, me elämme viimeistä kesää. Elämme viimeistä kesää. Katsot ihan tarkkaan, Hietalahden rantaan, turisteilijä on valmis kohta. Viimon päivän sinun syvissäsi, on kaikki sinun syvissäsi. Kuuntelen sun hengitystä, missähän me ollaan 64. Vuotiaina, täällä kun ollaan silloin. Me elämme viimeistä kesää. Sen tuosta pikkuhiljaa.
tyhjenee, mut meillä ei oo pienintäkään aikomusta mennä vielä nukkumaan. Ei nuorena tarvitse nukkua. Kiitos tuhannesti, ystävät.